Jes, ilmeisesti olemme valmiita aloittamaan tämän. Eli oppimistehtävä 4 ja olemme ryhmä 1 ja meidän tässä aiheena oli tämä iltapäivälehdet. Eli mitä uutismedioita kuuluu iltapäivälehtiin, niin iltapäivälehdet on uutismedioita, jotka keskittyy nopeaan uutisointiin, viihteeseen, ajankohtaisiin aiheisiin ja laajaan lukijakuntaan. Ja verkkojulkaisut tavoittaa päivittäin satoja tuhansia suomalaisia. Ja suomalaisia iltapäivälehtiä suurimmat on Ilta-Sanomat ja Iltalehti. Ja sitten on myös muutamia ruotsinkielisiä iltapäivälehtiä. Ja muita uutismedioita, joita ei lasketa niihin iltapäivälehtiin, mutta ne on samantyyppisiä verkkomedioita, niin esimerkiksi MTV Uutiset ja Voice.fi. Jees, sitten käydään vähän läpi näitä erilaisia uutismedioita ja millaisia keinoja mainostajalla on niiden käytössä. Niin täällä on esimerkiksi lehtimainontaa, mikä on niin kuin painettua mediaa, näkyvyys sanoma- tai iltapäivälehtien sivuilla, esimerkiksi kokonaisena tai sitten semmoisina puolen sivun mainoksina. Ja nämä sopii laajaa näkyvyyttä ja uskottavuutta hakeville yrityksille. Että Roctopolen näkökulmasta koko sivun mainos Ilta-Sanomien viikonloppunumerossa otsikolla "Kokeile uutta harrastusta, tankotanssi kaikille" voisi olla oikein sopiva. Sitten digitaalista mainontaa nyt on verkkopannerit, videomainokset ja responsiiviset kampanjat uutismedian sivustoilla. Ja nämä mahdollistaa kohdentamista esimerkiksi sijainnin, kiinnostuksen, kohteiden ja iän mukaan. Ja esimerkiksi Roctopolella voisi olla jo banneri iltalehti.fiin etusivulla, jossa näkyy liikkuva kuva tankotanssitunnista ja linkkivarausjärjestelmään. Sitten taas sisältö- ja natiivimainonta on toimituksellista sisältöä muistuttava mainos, joka kertoo esimerkiksi yrityksestä ja sen palveluista vähän syvällisemmin ja tarkemmin. Ja niiden tavoitteena on rakentaa brändimielikuvaa ja kertoa tarinaa, eikä pelkästään myydä tuotetta tai yritystä. Ja Roctopolille natiivijuttu voisi olla otsikolla "Tankotanssi, voimaa ja itsevarmuutta jokaiselle keholle", jossa esiintyy Roctopolen ohjaajat ja harrastajat. Joo, eli voidaanko public relations näkökulmasta hyödyntää tätä mediaa? Ja tietenkin näin voidaan tehdä. PR-mahdollisuuksiahan on, eli tapoja saada näkyvyyttä ilman maksettua mainostilaa. Lehdistötiedotteet, esimerkiksi uuden studion avajaiset, hyväntekeväisyystapahtumat tai erikoiskurssit, haastattelut ja artikkelit, jossa yrityksen edustaja voisi toimia asiantuntijana liikuntaan, kehonkuvaan tai hyvinvointiin liittyvissä jutuissa. Ja sitten mediatapahtumat, toimittaja kutsutaan tutustumaan tankotanssituntiin tai haastattelemaan opettajia. Ja tästä hyötynä Roctopolelle tietenkin olisi, että PR lisää uskottavuutta ja tekee brändistä inhimillisen ja kiinnostavan, erityisesti kun aihe liitetään ajankohtaisen teemaan, kuten hyvinvointi tai vaikka naisten päivä. Ja sanomalehtiä voitaisiin hyödyntää markkinointiviestintäkanavana case-tehtävässä. Painettuja ilmoituksia, näyttävä kuva, lyhyt viesti painetussa lehdessä kasvattaa tietenkin tunnettuutta ja brändimielikuvaa. Digitaaliset bannerit ja natiivimainonta ja yhteistyöartikkelit, kaikki nämä on oikein hyödyllisiä tälle yritykselle justiin sitä, että inhimillistetään brändiä, rakennetaan luottamusta ja uskottavuutta. Ja lähteitä on Wikipedia ja Iltapäivälehti. Kiitos.